Eli me alettiin treenaamaan tätä esitystä joku kuukausi ennen tätä karsintoja, mutta meidän valmentajalla oli tosi selvä visio, eli meidän vaan piti opetella tää. Tässä oli silleen aika vaikeeta opetella, mutta loppuun myöten tästä vaan, tää oli niinku, vähän niinku semmonen muoto, meidän pitää hauskaa. Me kaikki kehityttiin tosi paljon tässä ja opittiin esiintyä. Ja sitten alus vaikutti ihan toivottomalta, mutta lopussa se niinku alkoi luonnistua ja niinku, että hei, me oltiin ihan silleen, että hei, tästä tulee hyvä, että me voidaan tehdäkin tällä jotain. Ja me ollaan kaikki, ollaan tosi ylpeitä kaikki tästä meidän esityksestä ja niinku, toivotaan, että kaikki muutkin tykkää siitä samalla lailla kuin me. Eli itse esityspäivästä me jouduttiin kaikki herää 5:00 ja meidän piti olla 9:00 sit Helsingissä ja käytiin hakemassa tyyppejä Pirkkalasta ja kaikki mentiin pakettiautolla sinne. Ja sitten siinä 8:30 maissa Helsinkiin matkalla mulla tuli aika huono olo, koska mua stressasi ihan hirveästi ja mä olin flunssassa. Ja muutenkin mulla on matkapahoinvointia, niin mä oksensin autossa. Se ei ollut kivaa. Mun piti vaihtaa vaatteet. Ja päivä alkoi silleen tosi hyvin, ainakin mun osalta. Mä olin itse ainakin tosi skeptinen tästä esityksestä niin kuin aluksi. Ihan sen takia, että meillä oli vaan kuukausi aikaa treenata. Ja sit se vaikutti ainakin ekoissa treeneissä siltä, että me ei saada tarpeeksi treenejä. Ja me ei pystytä treenaamaan tarpeeksi, meillä ei ole tarpeeksi aikaa ja mä stressasin siitä aika paljon. Mut sit kun se meni eteenpäin se prosessi ja me treenattiin vielä enemmän, niin kyllä mä silloinkin olin vähän huolestunut, mutta kyllä sitten tuohon loppuun niin se tuli kyllä ihan hyväksi, että mä oon nyt ihan tyytyväinen tähän, että tää on tosi hyvä esitys, mikä me saatiin sinne. Mut se oli kyllä aika pienestä kiinni, että ei olisi ollut niin hyvä kuin on, ainakin mun mielestä. Picture next to the star. Okay. Aerialiin tarvitsisi kyllä vähän uudistusta. Niin kun löytää semmoisen. It's video. Ja muistakaa hymyillä. Älkää unohtako sitä. Nyt. Avaus. Leivä tähän. Vai synkkä? Faces, don't forget about faces. Hyvä, save. Jatka vaan. Nice. Ja nyt rauhassa. Nice. Tommy.
can go faster, come faster. Look at the audience after break. Ja nyt tämä tum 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 tähän eteen, noin. Ja pitäkää. Ja sitten kävelet. Varmasti tsemppaa teitä. Ja mä uskon, että kukaan ei tehdä. Ei tietenkään. Te olette niin hyviä, että painaa vaan sitä kultasta. Okei, joo. Anteeksi. Eikä. No niin, mä nyt vähän. Ihan niin kuin me ei mitään tiedä. Kyllä, Aada tossa joo. Onko vaan yksi mikki? Joo, yksi mikki ja musta aina puhuu yksi mikki. Mä tiedän, mitä mä vastaan. Se on paras, jos te vaan, että jos te olette siellä... Saako itkeä? Saa itkeä, niin se on ihan hyvä. Tuolla alkuunkin voi sanoa, että mistä mä jättää aika paljon, mutta ei ihan hänetä jättää. Moikka. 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 Moik